Heippa Tiralla, se olisi Tupeke jo täällä ihan itse. Mikäs mulla nyt olisi? No, nyt olisi semmonen homma, että posti toi mulle kirjeen. Kirjeen, että tässä on Suomen Akuilta. Akuilta tuli tämmönen ja Sandelsonille tässä vaiheessa jo kiitos. Kiitos paketista. Että ajattelin teidän kanssa avata. Itse en ole vielä avannut, täällä on teipi kiinni. Katsotaan mitä tää pitää sisällänsä. On niin hyvin teipattu, että pysyy. No katsotaan saanko mä tonne väliin. Tonne. On muuten hieno Tupekeijon kynsiviila. Kaveri niitä aikoinaan teki mulle, kun sillä oli ylimääräisiä, niin nekin on jo jaattu. Että omassa käytössä tossa. Tedi! Katsotaan tota ensimmäisenä tää on. Vähän siisti pipo. Suomen akut. Akut ja Tap Batteries. Tämmönen. Kiitos. Sitten täällä on, vaan pyysin tarroja. Täällä on Suomen akkujen tarroja isompaa ja pienempää, niin saa sitten autoa. Ja sen takia, kun on ollut vähän yhteistyötä sillä, että mä oon mainostanut heitä ja tuollain, niin yhteistyöavuantosopimus, niin laitetaan tähän Keijon tsemppitaululle sitten heti tarra tosta. Siinä on justiin semmoitteita tyyppejä, kuka on hyviä yrityksiä tai muuten kavereita, niin niitten mainosta on siinä. Noin. Siinä on Suomen akut. Noin. Siinä on muutama niitä jo ja kaikkea on ja lisää tulee. Tulee sitten toivonkaan tulevaisuudessa. Vedetään teitä vähän ikemmäksi tollain, niin näette siitä. Ja voihan mä näyttää teille oikein, jos haluatte. Niin. Elikkä. Siinä on näitä Puutukkuri, Joensuun moottoripaja, Louni Urbanes Teemu, aivan loistava kaveri Valliusta, Ponetti matkalla liiteriin Virtasen kauppaa, Pukinpajaa, Foto PR ja Kepan talli siinä on, että näitä on monenlaisia ja ei siinä mitään. Minä kiitän, että katsoit tämän videon. Tämä oli tämmöinen lyhyt unboxausvideo tavallaan ja maanantai-aloitus. Eli erittäin hyvää maanantaita teille kaikille. Ja kyllä tää tästä taas eteenpäin menee ja video tulee säännöllisesti epäsäännöllisesti. Ja koitetaan, jos saatais liveä vielä aikaiseksi. Ei muuta kuin pitäkää itsestänne ja toistanne erittäin hyvää huolta. Moikka moi!